Työ ei tekemällä lopu. Vaikka vanha sananlasku saattaakin edelleen pitää paikkansa, työnteon tavat ovat kuitenkin muuttuneet pysyvästi. Säännöt ja määräykset muuttuvat viikosta toiseen. Mutta WorkSense-ohjelmistolla joustava työnteko sujuu silti vaivattomasti. WorkSensen avulla voit tarkistaa toimintakapasiteetin yhdellä painalluksella. Kun on aika mennä töihin, voit aina varata käytettävissä olevan työpisteen helppokäyttöisellä sovelluksella. WorkSensen avulla näet helposti, kun tiimisi jäsenet tulevat lähitöihin, jotta voit itsekin mennä paikalle vain silloin, kun sinua tarvitaan toimistolla. Älyantureiden avulla näet kaikkien tilojen ja kokoustilojen käyttötiedot reaaliaikaisesti, joten löydät aina tarvittaessa rauhallisen sopen työntekoon tai työtovereita seuraksesi. Anturit voivat seurata ilmanlaatua kaikissa tiloissa sekä varmistaa turvallisen ja mukavan työympäristön. Varaa helposti täydellinen työtila, vaikka lennosta. WorkSense-tietojen avulla voit optimoida siivousta keskittymällä enemmän tiloihin, joita on todella käytetty. Järjestelmä pystyy myös käsittelemään palvelupyyntöjä, joten sen avulla voit ilmoittaa työpaikan eri puutteista. Ihmiset sanovat, että ainoa pysyvä asia elämässä on jatkuva muutos. Miksi et siis pyytäisi maksutonta demoa? Anna meidän näyttää, kuinka WorkSense voi auttaa sinua luomaan dynaamisemman ja joustavamman työpaikan.